mutta löytyy pari muutakin sijoitusta. Kuvaile lyhyesti, mitä täällä on tapahtunut, kuinka tyytyväinen valmentaja on ollut. No kaksi ekaa tarttia oli oikein hyviä lukunottamatta, että Seinio laitettiin voltista pikkasen laukkaa ja se lähtö karjutuu siihen. Sitten voittostartiin se oli oikein hyvä, teki pitkän 800 metrin kirin 300 metriä, voitti helposti. Jokimaalla viimeksi raskaasta juoksusta huolimatta ne ei oltu ihan tyytyväisiä, että se hiukan huonosti palautuu lämmityksen ja startin välissä. Ja siinä todennäköisesti oli jotain, ehkä mahdollisesti kuuma keli, kun siellä oli vähän niin kuin kesän eka kuuma päivä, niin ainakin kuvitellaan, että siitä johtuu, koska se tutkittiin sen jälkeen, eikä siitä ole mitään negatiivista ilmennyt, niin tämä päivä sitten näyttää, että ei voi ihan testata niin kuin starttivauhtia kotona, että tämä päivä nyt sitten näyttää, että onko se meidän visio oikea, mutta kyllä mä ihan luottavaisen mielin tämän päivän tehtävää katselen. Miten ohjeisten kanssa on tarkoitus juonia tämä lähtö? Paikkahan olisi hyvä, mutta miten hevonen lähtee ja toisaalta vaikuttaako nämä ikään kuin mini-kysymysmerkit tässä sitten taktiikkaan? No ei ne vaikuta taktiikkaan sillä lailla, että siis hyvänä päivänä se lähtö ihan reippaasti ja mä uskon ja oletan ja toivon, että Teivainen tuo siihen vielä vähän niin kuin sähköä siihen alkumetrille, että totta kai sisältä olisi mukava ajaa, että jos se onnistuisi keulat puolustaa, niin se olisi tietenkin kova juttu. Sitten taktiset kuviot jätetään muuten sitten huippukuskin hallintaan, että ei ruveta sen kummemmin Teivaista ohjastamaan. Jos nyt tämän kesän teemakeli, eli hieman viileämpi ja pilvisempi sää on se juttu, mistä Count Forever pitää, niin kuinka korkealle odotat tässä kovassa porukassa? No porukka on kova, mutta se on nyt osoittanut, että se pystyy sen 15 tehdä, että se meni Jokemaalla 15 ja mun mielestä se oli kuitenkin, se ei ollut mihinään tapauksessa parhaimmillaan siellä, että kyllä mun mielestä sillä voi odottaa ihan mitä tahansa sijoitusta, olettaen, että se on hyvä niin kuin me uskotaan. Tuuri matkaa. Kiitos. 5-6-5 kohteen numero 3 Extreme Luka palasi viimeksi tauolta ja sijoittui neljänneksi. Mitä valmentajana tykkäsit? Tosi hyvä tartti siitä pikku tauolta, että kyllä mä olin tosi tyytyväinen. Mitä hevoselta uskaltaa odottaa tänään? Paikka ainakin rutkasti parempi. No paikka on hyvä ja hevonen on reenannut hyvästi, mutta siinä on kuitenkin koko ajan kilipalleita hevosia, että kyllä mun mielestä jollain niillä on vähän pikku etu, mutta kyllä mä niinkö hyvää sijoitusta oot. Osaatko nimetä tästä lähdöstä jotakin ikään kuin ylikylää vai onko tässä kaikkiaan niin kuin tasainen lähtö ja tasokas lähtö kyseessä? No eikö tässä ole Star Martin ja tuo EP-hevonen semmoiset hevoset ainakin, että kyllä mun mielestä kaikki pitää natsata, että niille pärjätään. Tuuri matkaan. Kiitos. 6-5 peli päättyy tänään Tavastjärnan muistoajoon, jossa on kyseessä todella tasokas suurkilpailu numerolla 3 matkaan ampaisee Witter. Jalmari Svart, hevonen on hiljattain vaihtanut sinun reeniisi, mutta raviongelmat eivät ihan taikaiskusta kadonneet. Kerro hevosen taustoista ja tilanteesta. No siinä on kaikenlaista pientä, ei mitään isoa, että lähinnä kasvujuttuja, että Teivon klinikalla niitä kimmoja jotenkin hoitia, ne saatiin kyllä aika pian kuntoon, että nyt hevonen on hyvässä kunnossa. Viime startissa Witter vaikutti jo paremmalta. Miten itse kuvailet, kuinka tyytyväinen olit? No, Mika otti sen omaan piikki, sen laukan siinä, että hän meni ottaa sitä kiinni ja se oli nyt sillä päällä, että se ei sitä hyväksynsä kiinni ottava, sen takia tuli laukka. Että sitten toki laukan jälkeen teki tosi hyvän juoksun ja Mika ajoi vaan kolmannessa sijasta, että mun mielestä tosi hienosti tehty, ettei lähtenyt sitä siihen ajamaan niitä kahta ylivoimaista hevosta takaa. Että ajattelin muitakin kilpailuja, että hienosti tehty Mikalta. Niin jälleen, on tosiaan ihan oikeita rahaa jaossa Witterin lähdössä. Miltä näyttää tämä vastus, paitsi kovalta, mutta analysoi tarkemmin lähtöä? No mun mielestä siinä on tosi kovat hevoset tietenkin, mutta kyllä mulla semmoinen kuvitelma on, että meillä on täydet mahdollisuudet, koska mun mielestä Witter on tosi nopea, että sillä saa keulat helposti ja sittenhän tietenkin Antti tulee heti vaatimaan vauhtia, mutta kyllä tällä hevosella on kestävyyttäkin, ettei se ole pelkästään nopeutta, että kyllä siinä ihan matsi annetaan. Uskotko, että tämä parantaa tuosta edellisestä kilpailusta entisestään? Kyllä mä uskon, että Mika maanantaina sitä viimeisteli ja Mika tykkäsi, että nyt on niin kuin kaikki viimeisen päälle hyvin, että mä pidän Mikaa tosi asiantuntijana. Tässä vaiheessa jäädään siis jännittämään, kuin käy ja toivotetaan tuuria matkaan. Paljon kiitoksia. 6-5 pelin neljännessä kohteessa Karanorin teräsmiesliigassa starttaa aivan valtaisen suurena suosikkina Incredible Iron Man Mario Kivimaa. Miltä ensinnäkin kuulostaa, että hevonen on lähtönsä ihan lähestulkoon varma voittaja pelaajien mielestä?
No jotenkin vähän hurjalta, kun mä oon elänyt sen kanssa ne alamäetkin, niin joskus meidän Iiro on tuolla vaan pomppinut eikä tehnyt mitään muuta, mutta kyllähän se nyt on miehistynyt ja tulosta on ruvennut tulemaan. Niin, niin ne ajat tosiaan ovat myöskin olleet olemassa, kun se laukka oli enemmän kuin pinnassa, mutta miten luulet tänä päivänä nykykunnossaan, mitä se tykkää tuosta voltista lähteä? No en mä usko, että siinä mitään ongelmia niin kuin on, että en edes muista, milloinhan Lies on voltti lähden juossut, mutta ei se kyllä se ole niin kuin toimiva hevon, että ei siinä ole mitään probleemaa. Entä miten teillä on kotona kaikki sujunut ja miten on reenit menneet tuon Lahden upean kilpailun jäljiltä? No tässä ei ihan älyttömän pitkä väli ole, että ei tässä nyt ihan älyttömiä ole reenattu, että lähinnä nyt yritetty pitää tuota kuntoa yllä, että ihan ok tässä on tuntunut. Niin mitä merkkejä tasannut hevosesta lukea on? Voisiko se olla esimerkiksi samanmoinen kuin Lahdessa tai jopa parempi nyt, kun on startti suht lähellä? No mun ajamana ei voi. Se on niin patalaiska kuin mä ajan, että en mä saa sitä mitään, niin kuin, mutta se on silloin yleensä normaali. Kokonaisuudessaan sijoitusta, jos pitäisi veikata tässä porukassa, niin mikä se on? No mä oon niin huono niitä sijoituksia ja sille, että en mä halua aliarvioida kenenkään hevosia. Ja sitten no, kuitenkin ne on ne päivän kunnot ja ne, mutta et, kyllähän tietenkin silleen kun katsoo tätä, niin mä kuvittelen, että tässä olisi niitä takamatkan jyriä, mutta toi taas toi sarjamääritys olla semmoinen, että se vähän tiputti niitä pois. Niin kyllähän tietenkin tuolla hyvä mahdollisuus on tällä meidän hevosella, en sitä kiellä, mutta se, että en mä halua kenenkään hevosia aliarvioida, että kyllä tämä ensin niin juostava on. Että. Mutta jos loppuun vedetään yhteen ikään kuin siltä kannalta, että osaatko tässä vaiheessa ravipäivää nimetä mitään, mikä erityisesti uhkaisi Incredible Ironmanin menestymistä tänään? No niin, ei mun mielestä siinä silleen mitään, että se jaksaa mennä ja matka käy siis ja kyllä sillä niin vauhtiakin on, että jos se vaan normaali on, niin kyllähän totta kai mä odotan, että se pärjää, mutta että, niin kuin, kyllä näissä vaan nöyrinä pitää lähteä silti. Kyllä se on totta, että aina joskus te tulee sitten pudotuskin, jos liian itsevarmaksi heittäytyy, mutta tervettä. Itsevarmuutta varmasti tämän hevosen kanssa tässä vaiheessa olla ja tuuria matkaa. No niin, kiitoksia.